kaverit puuttuu hattu päästä, niin voi ottaa paina pois ja antaa kaverille turbaaniksi. Okei? Nostetaan ihan alkuun käsi ilmaa korkealle näin. Vilkutetaan merelle. Vilkutetaan kaikille Kairon merimiehille, näytetään mistä bileet on. Tervetuloa lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäivien ailuille. Ja katsellään kuinka aurinko kylkii pois. Jäljet laituriin, tää me ollaan lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäivien ailuille. Ja katsellaan kuinka aurinko kylkii pois. Jäljet laituriin. Lipuman sääkä sinne muistojen virrasta, laiturilta kartsaa lapset ilmas. Varpa 10 senttiä veiden pinnas aika pysähtymäs paikalle. Hetken hiljasta. Selätä maaten taivosta vasten, jos pilvet on tyyny, pääni vaan laske. Lahden yli naapuri auringon pisteet silmis näkee, kuinka norsu istuu kissa päällä pilvissä. Tää on hassu. Norsu kärsä kietoutuu kiinni kissan vasempaan tassuun. Jätä hutunen utuma patsis yläpuolella, lompa kollattamus maksuun. Sekasuun. Ja pari kolua jää, mutta kolun kaustalusta loppuu tää. Skolet on loppu, niin täällä tän tien liian lailla, nyt puuttuu pää. Pilvet heittää vittu siellä ja hieka värsis hiuksis mä ihmettelen elävää. Älä palo meitä kierrä, mulle kiertolainen valvettele viikko vielä po. Kallion poskille unohdettu laariso, aallot lyömäs kitsareita taarissa. 105 ja sininen taivas, ennätyskotka, ikisellä maanas nyt. Täällä me ollaan lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäiviä laitumme. Ja katsellaan kuinka aurinko hyrkii pois. Jalanjäljet laituriin, täällä me ollaan lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäiviä laitumme. Ja katsellaan kuinka aurinko hyrkii pois. Jalanjäljet laituriin. Voin olla tää, mutta viikkooni haikulia. Aikuisilla loppuu muistini lyhyen. Koskimiehen raituri leiki edelleen ja ikikesä 96 päässä viikon vetelee. Pihalla perust perässä mä lennän, nää suikukoneet virtää taivaalle puriskentäntä. Elämän juttu joskus viiteille hukkuu, mitä noin leipäkivet rantahiekas nukkuu. Simpukoita etsimässä veden alla, ei tietenkään maalla. Ja koko saaga, vaikka 2 viikkoa yritän vielä maata. Perhosen lennosta kiinni saada. Se on viinien huikannut, vilkuta siivillä, kun kasvo huivaa. Viipivät muistaa, nää vormat haistaa hies, ja me hypätään huivaa. Rakentaa suuren festarin huivan. Täällä me ollaan lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäiviä laitumme. Ja katsellaan kuinka aurinko pyrkii pois. Jalanjäljet laituriin, täällä me ollaan lähojelaitumme, hengaillaan kesäpäiviä laitumme. Ja katsellaan kuinka aurinko pyrkii pois. Jalanjäljet laituriin, kakkonen, viikku. Ja mä menen se kaasi, hei!
niin, jos vaikka minä ujasta poliisin aname. Mä haistan kaunis meidän ahneen anopi. Mua päivän varalle on minun talo on purkiruokaa, pelastusliivi. Viikossa valmistuu väkevä patsiini. On se maku, joka päättää, mut ääri H-järki, hei, älkö yksin jäädä. Hei! Hyvä, et oo kotkaan tultu, saapahan olla kerrankin hullu. Hei! Naura esille mulku, auton pistosta. Sisään rakennettu järjestelmä pettää. Ei tuu kaivosta vettä. Istuttaa laiturilla, hei nää huules. Ajatukset on hajalla, alkana kuules. Täällä ja sauna savua, karat virvaa kulku laittaa vihtaa havuja. Sä naapurit rauhassa linkkuja tuvo, eikä lähde puskemeen tänä ilman lukoon. Tänä yönä taivas pilvittä, satasävinen pilvi mukoin mustaa ilmytään. Ja keskikesähän vaan värisee kaampion, ripinä suoras pitää suoraan saamion. Kuules kiskut maampiin kaula paala Timo säitä korvat vielä helpaa palkinnon. Herran ruskeen kastettuinen paska, mitä juristuu naksit selvänä vastaan. Mun nyt on tullu mökin seinätkin tuurittu, tuolta numeroja ihme uuden puhu. Tästä Uudenmaalle säädelle, tuntuu et oisin jäänykin pöyksi tuolla saarelle. Hyvä kun Kotkaan tultu, saapaa olla kerrankin hullu. Mä otan esille mulku. Hiekkatiellä on poliiseilla sulku. Hirvi seuraa paikalle tullu. Meikäläinenkin kun täydessä äänes, kun kirves pystyssä omassa saaressa. Ei tääl omalla oikein peli tänään, kytämään kunnan kriisityöntekijästä. Niin 6-2 moderni mä nostan, pystyy vanha iso isä toteamme. Jää seisoo viereen kädessä saha, eikä ne nyt tiedä, missä seisoo se raja. Mikä yhdelle hyvä, on toiselle paha. Ja joskus on pakotistuu, kun kasvaa maha. Mut jos on täällä puolelle naapurin vapa, niin luonnos tuntuu viimein vanha tapa. Mieti minne mennyt muistiin, soutelle järvellä ja lieteessä kuistin. Hyvä ton Kotkaan tultu, saapaa olla kerrankin hullu. Mä vaan esille mulku, auringon pistosta, petikini mulju. Hyvä ton Kotkaan tultu, saapaa olla kunnolla hullu. Täällä lauantaina niin auringon paisteen kunniassa. Te voitte ihan vähän nousella teidän ruukoja. Ja vetää kaikki kelloja. Epu, hyvä. Ei väli voi kenen koulut huolesi. Elämäohjelma voi mun ystäviltä pumoa. Eikä väli vaikka huomen kuolisi, kun sama biisi täällä linnut junga. Ei väli vaikka huomen kuolisi, sama biisi täällä linnut junga. Ei väli vaikka se oikeis huolisi, kun elämäohjelma voi mun frendeiltä pumoa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Talko murruka touko puussa säästämään, kuka äästämään muokaamaan. Mun iso kämmenet on ruosteisen auran, mä vedän parassani kynnet mulla samaa nyt. Kyllä ja keino, talo ja yhtiö, kaavo täyden kuolenaisen välitä ja yksiö. Aista elämä, kyllä viikos kylmää, kuten tässä kylmää, niin yhteisölle kylmää nyt. Puolon säädön istelee harmaita latoja, pakko ripressä lokeille kastematoja. Puhakka pilempiin, ihmistä nouseviin, huku savun peitossa pellolla. Ymmärrää tiiä, maa noita pyydä, luonnos tulee, ole voimasi sun. Jokaiselle paikka, nyt tänne saadaan riippu, katin nuukumaan Nokia lantsana. Viikkeellä viihtyy haapuja, kivisellä siikkuja haapuja. Terve päällä lonsimassa laapuja, rokan välikäydä haapuja. Viikkeellä viihtyy haapuja, kivisellä siikkuja haapuja. Terve päällä lonsimassa laapuja, rokan välikäydä. Pieni ystävä
helposti käsillä kuuhu. Sylkiin tulee työtä rääpäri suuhun. Toperutan noston ja syyskeensä helle. Älä soita suunta, niin perään hyväpäin. Isto heinäpuolella hyppyssä kylläsen. Sykkymän myllypasen hyppyjä ylhäsen. Ristäkin kornaalla siikeni helmistä. Selvii välistä jopa kyydelle pelkistä. Yksi puolta vasta omat juulen kurvomassa. Mikro kuivat tekkoon niin tullissa maassa. Idäs kuka teikin kauneita mieti. Istuttaa humpsinne napsalta tien. 11. Mä toivotun sinä, kun itse päitä. Kahari musiikkaa. Radioon tilinä kuolivat sapiudut. Vaan tää hurrista, pöntysistä todellista. Ilpeä viittili aamuja. Ihmiselläsi, mutta vaapuja. Ilman jääkään nousi, mut sillä tunta. Oton parani käydä, ja vasta. Ilpeä viittili aamuja. Ihmiselläsi, mutta vaapuja. Ilman jääkään nousi, mut sillä tunta. Oton parani käydä, vaapuja, vasta. Kaikki joukossa vielä. Onko teillä juotavaa mukana? Onko teillä rauhaa mukana? Onko teillä rauhaa mukana? Joo. Ja pienhiilelle taloutta maasta. Päivä annos, verran ja me hoon. Romut on pitäjää iso ikävä. Mä istun paikan liikostöissä pitäjässä näärä. Rauhan konti kuin päätä. Kipinä piipus verran Afrikasta rääkää. Polossa verran alla talven sekä pallan nyt. Aamukonikkaita lukas kerran pallaku. Kosmopolisissa siis on väärä sana neimo. Meidän voima roikottaa meitä ylös alas. Mä löysin vuoro, minkä kyydin löytyi talosta. Se on puolesta maata, hykillä. Ideitä huutelle, ideitä kuutelle. Etti joutuu as loppuun suutelle. Olipa aikoja, lapat eksyneitä pelomeita. Nämä vaan voida omia aikoja. Heti mennä hyvin aamuja. Fiilisellä kun on aamuja. Peruna päällä nousemat laatuja. Onka radikaita aamuja. Heti mennä hyvin aamuja. Fiilisellä kun on aamuja. Peruna päällä nousemat laatuja. Ja pronta radikaita aamuja. La broca bene gaia, quando chiamata per il no. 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 La broca bene gaia, quando chiamata per il no. Salve di buonasera, buonasera. Kitarassa Rasmussen. Seuraava ystävästäni täällä takana bassossa tänään. Antti Kivimäki. Hyvä naiset ja herrat, yleensä meitä ottaa rummunsa Tommi Korpela, mutta tänään siellä on Ville Väänänen. Suomen Vaasasta levysoittimilla jynglööraamassa 14 sormea. Naiset ja herrat, DJ, huola suola. Täällä laidassa Hotsu Holopainen. Ekalla purkkiin, kiitoksia. On unohdettu synkää, muokelillinen vähän suuri näyttämö keskellä arvoja. Keskellä päädän kuuduttavia taikoja. Ohtia tuinkaan pakon lopuksen laivoja. Mä suljen silmät, seurailen maistoa todellisuutta. Mä mielen kovetusmaamoja. Jos vaan annamme luvan, niin maailman kuulet yksilöiden virheistä kaikki joka aina vaan. Hyväksy voimas toisen vastapainona. Älä koita olla niinku muu, muuten sä laittona. Opeassa voi sisä oppilaitos. Ja voi päästä pois toista leppojen pimeästä raivosta. Ja ammuis sloganen jotain välitunti tainosta. Tulin tekee uniston. Nää on niitä aikoja. Sä voit pitää silmiin.
hymyile. Kamelimiehen lähdään vaikka ei vaan hymyile. Kansalaismaksi ohjaamme, vois haave kiitä autopilotilla pohjalle. Voi haaveet sokerilla sukkeroida sopilomat modata. Kokutella urapoja hokkioen putkeen vielä. Ei mun runittu väistymä. Uskon, toivon, et sun usko säilyy. Jos musta tulee automatisoidu metrokuljentaja, joka vaatepyrkyt jotain monitorin räihy. Mun mutsin toiveita, mun toive vilkkaasti. Vaija niillä sen, että luulet niinku pieni lapsi. Ei älä menetä sun kosketustas koskaan. Sun oma olemusta ei voi ostaa. Sä voit pitää selvitä. Sun pitää koska se saattaa olla. Pitki meistä. Koska me ei ole vielä pidetty minkäänlaisia saarnoja, jonka joukoissa otetaan yksi pieni saarna tähän väliin. Koska se saattaa olla niin, että rakkaus on vastaus ja kuolema ei ole olemassa. Meillä jokaisella on energinen varaus, joka on aivan yhtä suuri tärkeä kuin koivun energinen varaus tai ratavan energinen varaus. Ja kaikki ne energiset varaukset pyörittävät tätä meidän kompleksiosta, mitä me sanotaan universumista tai maas tai unen. Jatkuu ja pyörii ja teidän pitää muistaa vaan, että rakkaus saattaa kuolema ei ole olemassa. Nostakaa teidän käsi ilmaneen. Meidän yhtyä tahtoo viedä teidät parhaalle mahdolliselle kesälomalle. Ja tää ei oo perus kesäloma 2024. Vaan tää tulee olla kesä, vesi, hiihto, loma 2024. Joten ottakaa käsi ilmaan näin. Tarttukaa teidän vesihiihto putkesta kiinni ja lähtäkää tähän kesään. Kiitoksia. Koska mä tiedän, että kaikki teistä toivoo pientä tihkupullun vesisadetta, että seuraava biisin nimi on Voda. En mä oikeesti tiedä, mitä tahdotte. Mä haluaisin olla ajatusta. Mulle riittää yksi. Mulle riittää yksi. Jos on mitä on, ei mitä eilen. Onks mä punkki vai räppi äijä? Outunko jokainen päivä nyt muuttaa? Saasteetoma läpi, mutta se oja hiljaa. Hänen voida virtaa kova tää kaalansa. Mä voin olla jäätä tai puu. Toisille täällä ja öisin. Mulla on päätään kuuta päivä. Stas mua
tuo muutama selvä. Jo mä metskasin sama nimi södä vodkaa ja pienellä kola. Nyt otta kiitos vaan sama vanha voda. Mitä niin on alkoi jo way back joka. No antaako äidille kenenkään ota. Flowa kun voda. Flowa kun voda. Flowa kun voda. Antaako äidille kenenkään ota. Flowa kun voda. Flowa kun voda. Flowa. Ohi on mennyt, haudattu soda. Nyt voi rauhoittua rauhatoma. Välttämätön elämä osa. Tää kiertokulku, siniviita oma. Tyynenä kivan, heitellä mora. Pilittä pois, pora. 7 meren, pohjat oma. Älkää uhriksi ja intressoida. Koska jokainen tekee mitä parhaiten osaa. Voi tuottaa voimaa niin kuin aurinko ola. On murtaa paro, solista sola. Kuulkaa koot tässä liitö ja poja. Mun pääs pyörii vaan yks metafora. On freestyle ringissä vuoroni koha. Nyt pitää flowa kun voda. Flowa niinku Aksim ja Joda. Tiedätte sitten Aksim ja Joda? Nyt mä oon vaan pisara meressä. Nyt saa tulla mitä vaan esteitä. Nyt mä oon läpi näkyvään esettä. Mä oon tip tap. Nyt mä oon vaan pisara meressä. Nyt saa tulla mitä vaan esteitä. Nyt mä oon läpi näkyvään esettä. Mä oon lits. Hei, antaa niille kenenkään ota. Nyt flowa kun voidaan. Flowa kun voidaan. Flowa kun voidaan. Antaa kaikille kenenkään ota. Nyt flowa kun voidaan. Flowa kun voidaan. Flowa kun voidaan. Otetaan yksi easy biisi, uusi biisi. Tän nimi on Mulle riittää 1. Laittakaa kädet ja kerran näin. Turha tunnelma uristava häiritsevä työtämme. 2 käsiä kaattamalla sä päässä helposti pyörälle. Miks mun pitäis nyt ottaa vakuutus kun itteni tää luotaa jo? Miks mun pitää tila äänikirja? Mulla on hyllysniä missä tuotaan tuolla tuhat ja yksi tarinoo. On yhtä monta loppua. Miks kielellä kaarella vanhois säädöks? Miks kerro suoraan totuutta? Mikä meille tarpeeksi? Voisiko olla tahtomattava vaihteeksi? Kun duunaa asiat kerran kunnolle tarvii duunon nyt 2. Kato musta tuli yksinkertainen mies. Mulle riittää 1. Joo. Mulle riittää 1. Kato musta tuli yksinkertainen mies. Mulle riittää 1. Mä tarvin suurta taloa, missä on 2 suikuu vierekään. Mä tarvin nopeampaa yhteyttä, pyörin nopea kaikki mun mielessään. Ei ylimääräistä irtaimistoa, 2 kertaista kirjanpito. 3 koulusta valmistumaan 4 eri passikuvaa. Miks mulla on 2 autoa? Ne samaa tietää kulkevaa. On läppäri, puhelin ja pädi.
On kaikki oudosuutensa, miksi tahtoo jotain suurempaa, vaan uudempaa ja uudestaan. Kun tuntemaa käy kiitollisuut, niin ei tunne enää puutetta. Kato, musta tuli yksinkertainen mies, mulle riittää yksi. No mulle riittää yksi. Kato, musta tuli yksinkertainen mies, mulle riittää yksi. Joo. Nyt on yksinkertaiseen kysymykseen yksinkertainen vastaus. Jos kaikki rakastaa täällä sua, ei kaipaa yhtään rakkautta. Hei, yksin on täysin nolla, mä oon numero ilman arvoa. Sunkaan mä tahdon olla, ei kai se on liian paljon. Onks kaikki ok siellä? Pitäkää tänään huolta mielitietyistä. Yksinkertainen mies, mulle riittää yksi. Juu, mulle riittää nyt yksi. Kato, musta tuli yksinkertainen mies, mulle riittää nyt yksi. Dankeschön. Täällä mä mietin sun surullista ilme. Kun pilve on taivaalla niin, ja ehkä jossain Kairon takana niin. Mut muistaako kun me sunnuntaisin ajettiin sun faijas Iisis ja rikkaiden alueella. Pussaltiin venne satamaan parkiksi ja me pumpattiin palfiksa niin ja se on henkehän se alueella. Nyt mä oon keputaan, niin kuin auto, teko nää loputonta niin kuin suolaa rakentaa. Onks tää he maketaa, jättää miusa räpät kaato sateessa, perhot alhaalla. Ei jouta kolkinkä kelle tästä bluesu, mut voitaisko baby alkaa ole? Viir, taivas on kole, tumma puuvat tiputtaa lovritte. Hesi pisaroina räistää lesi baby, alas riivini ropisi. No niin ne tippu niin. Vaikka laulaisin puhtaalla kielellä, mitä sanottavaa olisi? Mitä sanottavaa olisi? Mulla ois tietä nothing, ingen tippe nada. Aine kleina niin, ja nyt on loppuun nää sanat. Hei mä kyllästynyt näin, näet jokainen saa mennä. Nää sanat saa lähteä kun lentokoneet fiskikentän. Auf Wiedersehen. Merkityksettömin käytettyinä liitelee ja me kattellaan. Tyhjä puujat on litania laadella, mut asa jo känni kuuntelee italialaista sanoiteensa tietää. Ei mitäs mä oon tuijotellut tätä tyhjää vabru. Parhaat versut meitä vuosia sattuu. Musta kimpa oli viikko täynnä kiskivettä. Anna sivujen pinnä alas vyömäristä valtuu. Pilven yllä voi itkeä silmänsä päästä, mut mä en puhu säästä päästä. Mä mun tavu enää ulos. Ei kuulu enää huutoita, nää sanani pisaroina. Nää usein ei huudoita. Vesi pisaroina näystää vesi baby. Alas riivini ropisi. Alas riivini ropisi. Ja niin ne tippu niin, ja niin ne tippu niin. Ja mä voin. Vaikka laulaisin puhtaalla kielellä. Mitä sanottavaa olisi? Morgen.
Ja nää mustat pilvet voit tarttua noihin Venäjän tuuliin. Ja tulla vielä pari metriä lähemmäs sun huuliin. Eli mä tiputin mun suustani sylle. Nyt mä kasannut mustin pilvin ylle. Ja nää mustat pilvet vois tarttua kiorassakin tuuliin. Ja tulla takaisin takaisin lähemmäs sun huuliin. Pisse rana näystää esille. Alas riivini rompisi. Korkeat alas riivini rompisi. No niin ne timpuni ja vaikka. Vaikka laulasin puhtaalla kielellä. Mitä sanottavaa olisi? Mitä sanottavaa olisi? Osainen toinen mitä nyt on loppuun hän saada päivä. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Napoli. Yeah, yeah. That's what I'm gonna loppuun hän saada päivä. Dankeschön, dankeschön. Jos täällä on yhtään räppiä hoppipäitä, niin nostaa kerran kädet ilmaan näin. Tai tyyppiä, jotka tykkää räpistä. Hop, hei. Se saapui tänne tuolta jostain kaukaa. Piti saman tiin kyllä poikamme laulaa. Nyt nimen chigaiden homoilla se. Ja pojat puhuu voittamattoman hoiva se. Aluks oli vaan denteplääni, siihen alkoi räppää päälle myös reiska ikäksi. Ja Ysärin puolivälis mä koukkuun jään, kun Eevistön tuon katol kerran keikan näin. Hei, mitä täällä tapahtuu? Läppä rupee lentää, pienen mielemme vapautuu. Villasukat päässä, villapipat hykissä. Friskoon tippuu jotain loitsua hykistä. Tuulen tuoma, veteen vetämä. Ota niskalenkin kesken luokkaisen elämää. Ei voi nimen evätä, piittejä selätää. Ei pysty enää levätää, on päässä niin suo nyt. Hei, hip hop hurraa, se menee hei. Hip hop hurraa, se menee hei. Hip hop hurraa, se menee hei. Hip hop hurraa. Kaksi paari vuoden litra maitoa saamat rikkoon. Voi sama sähköposti katot jokkari murustelematta näppämystelle pokäyselle lippoon. Lähe ulos lippis ylhää päällä. Ylhäälle oikein hakemalla haan. Kahlalle katun tasku täynnä metkui. Kun oo kuulemma koskaan miehistä letkui. Räpää tulisi huuto. Mä räppä vaihtaa aika kuulu muuton. Ja kaverit, muutoksikin tarvitoo. On niin hyvä lähtee yksin marssimaan. Hanne tanssimaan, niin kuin minä. Meillä on sitä kantia, nyt täytyy ryhdistäytyy. Nää pitkin kävelyllä läpi Kotka voidaan niin täällä vaan yhdistäytyy. Henkisellä tasolla ja virtuaalisesti. Otetaanko meillä yksi räppibängeri hei? Ootte kuullut tätä biisiä? Riimi meitsi hioo, kunnes ne on kovempi kun perusjääli oo. Kun me täällä oo, ei tepsi haku eikä lapio. Mä käännän vastukset kun pankki kun otan tapio. Mun piitit on kuopolisi, kun happi oo. Eikä saada tyrää niin kuin tankki tavallisen rauha auki oo ja auki oo. Sanan varaston rajat oo, riimivirta lopot hootaa sen. Koska mä valitsen, mä polku on raskas kun maraton. Mulle joo, varra olla maraton, eikä sanaton. Mä oon nostava armaton. Ja siksi mun runnan suoni virtaa niin kuin joku amateur. Kaiken tän lisäksi vielä sanottakoon, että meidän ihmepäin kilpailuana petkoo. Rusettakoon, kaiken oppositio päälle peli oo. Ja meitä täydentää ykkös. Omasta takaa mun ilmaisu on vapaa. Tyylin sovittu tai vapaa, mut ei vaikin todellakaan. Sanasta sana, mun riimi muistikirjoitakaan. Koska tulevaisuuden sakaa, ei meitä voita kukaan. Se teidän lupa, ettei sana vetää hukkaa. Tyylit kukkää kukaan, eikä makaa niin tuu mutka. Mitä muuta Suomessa ei oo nää kauan odottanutta. Kun me päästä voltiin, ei pysäytä hätä ja rukkaa. Ja auki on, sanan varasto rajatoon. Riimi virta loppu tootaa, tosi voittamaton. Isketään televisio ja radio,
Tää Kotka sättä audiot ja auki oo. Sadan varrasto radiatori, riimi virta loput ootaa tunti voittamaan. Isketään televisio ja radio päälle peli oota meitä täytää ykköspositio. Oh. Yeah. Haravoidaan jo lehtiä, et sä voi enää kääntää sun kelkaa. Noin 26 000 euroa maksais koko rempaa. Ei maito, hammas, tissi, poski, sä haluut totuttaa kuulaa. Nyt taitaa tulla kesä, ei tässä oo mitään uutta. Nää hampaat kertoo kaiken, hampaat ei koskaan valehtele. Vaikka sä päästäisit sun päästäisi läpi. Ja se on se hautakivien kaari, joka ei enää ajattele. Sä voit lukea rivi välistä. Hei viime kerralla kun me nähtiin, sä koitit jemmalla sun legoja. Naura pois, ne on harmaat hiuksi. Osta tätä eposta, se on pala totuutta. Ja totuudessa on aina jotain mieltä. Anna elämän tulla, puhua elämän kieltä. Hampaat kertoo kaiken, hampaat ei koskaan valehtele. Vaikka sä päästäisit sun päästäisi läpi. Ja se on se hautakivien kaari, joka ei enää ajattele. Sä voit lukea rivien välistä. Kiitos. Onks täällä yhtään perussuomalaisia ystäviä? Eiks sulla oo sisu, läpämistä kouraa? Mä nähdään autoa, vitut huustaan suolissani. Jos kukaan ei vittuile, mä oon oikeesti huolissani. Sillä tää kasvaa, menee synkääksi riimi. Me avataan verot, heti kun saadaan korkin kiinni. Jos joku sun sydämissä falaskaa, niin piffi, palotellaan piffiin palastaan. Mä oon enimaasta, oli lyömäs tiskiin mun hanskat. Ne oli jo muntamassa eteen tanskaa. Jos ei mitään sun maasennukselle enää auta, niin rauhan lapiolle kaivo masennukselle hauta. Manaile ja marise ja masennukselle naura. Käri masennuspeitto ja vie sen taakse saunan nyt. Elämistä on koko ajan kelailu. Epäonnistumista elämäni velailu. Hei kaverit, tää taitaa olla sitä perus suomalaista negailu. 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 Sano ai, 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 ai. Voi, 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 voi. Ai, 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 ai. Voi, voi, voi. Hei, hei, hei. Hyvät ystävät, miehet, naiset. Me ollaan sentään miehiä, mutta me halutaan sille ihan pieni pikku tai pieni kilasia keskelle. Ei saa mennä vielä. Toivottakaa tervetulleeksi Suomen maastosta DJ Puolasuola. 1, 2, 3, 7! Voinko sanoa toi iso pappa? Supernoja, mikä juontaa leiku valikoin? Jonain herran ylen, laulan hörhöin biisei. Valleksun väkki vortaa joskus ihmeen liikaa monjota. Mietin myöhässä, juokses kiinni kainalossa. Mulla on naunoja, mulla on pielu kainalossa. Kiitos oma faija, mites faija? Faijako keksinyt räpi faijas luonnossa sun Papa Frank, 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 Testosteronit ei puu, kipu tässä viitiin. Hän murja sen, jota sopimaton kun keski-ikäinen friikki. Vaikee on leipää, neljälle hankkii. Teks mieli vetä pää, sukaus, kävelää pahaa. Muisti pätkii perse auki, elämät yhden siitä nautin. Levyt kappaleen vaan ja tautinen loppu showtaa uusi kausi. Me kuollaan jotain, liikun sormaankin kenny. Puoliks elämät, puolet kuollut, elämä
synttärit viikos, koko ajan siisti. Joo me ollaan kesken, joo me ollaan setiä. 4 pari talvirenkaat jättä päälle kiitti. 3 synttärit viikos, koko ajan siisti. Joo me ollaan kesken, joo me ollaan setiä. Me ollaan Ranskas, keskinäisiä keskikesiä. Ratkaisu mä haluun olla heti, tajuta tehdä syväsuolen. Haluun olla heti, jos vaikka otan kiva yläpuolen. No miten voisin, mä suoraan pojan saka. Vuotaa rahaa, taiden vaada paras, ei oo jo mikä vitsi. Purretaan ne kipsi, mä haluun olla hikki, vaikka tunnen sisällä vihaa. Onko lautaselle olemassa sitä onnellista lihaa? Voiko suojella luontoa, jota kaupungissa tykkään noita astioita pestä. Kuinka kohan pitkään mä kommunissa kestä. Haluun olla hippi, tiedän täysin miksi. Halutaan suihkusliikaa lämmintä vettä. Kaikki hikit toisinaan. Niin jälleen kuulee Tampereella. Don't you wanna get stoned? Mä tahdon olla bohemi, utopian paimen. Mä tahdon olla pitkäletten Nazaretelainen. Mä tahdon olla Jimi Hendrix tai Egoto Menegö. Mä tahdon olla Joko Veto Hei. Ei mä tahdon olla hippi, joka me ristiistunnan trippi. Mä tahdon olla hippi, joka juona itteistä sippi. Mä tunsen miten ajaudun vaan töitä siitä päivipäitä päivät yhteen kaloja. Sipsi ja hippi. Mä tahtoisin olla lukeva hippi, joka heitä sotien veteraaneille tippi. Hippi, joka sanoo mitä homma täällä purrivat pulkki kyleissä keskellä pitti. Mä haluun olla hippi, joka ajattelee ja toimii, eikä mikä nelifemman pikku lapsi. Mä aion jäädä täällä välit tippujaksi, heittele punaisia tiiliin läpi kovasi. Pääsuus ajattelee vie kokea onnen on, jokainen on vapaa oma varran riipuri tuo. Mä haluun paada, jos on kaikkia värejä, naamat ympärille psykedeellisen kumi on. Ja mä koitan olla heppi. Nyt siellä kista takana hei. Don't you wanna be a happy? Ei mä tahdon olla bohemi, utopian paimen. Mä tahdon olla pitkäletten Nazaretelainen. Mä tahdon olla Jimi Hendrix tai Egoto Menegö. Mä tahdon olla Joko Veto Hei. Valtauskadun nimet seinän katu, mut seinät ei pala eikä kadun lenne veri. Vaan pari kyllästynyttä nuorta pystytään kelata, ja siitä kohun viikos vittuutella toiveen. Me ruostotaan kunnolla, me jaetaan leipää ja Pietaris voi käydä oma tunto veisää. Mitä mä muutan sen, kasvattan tokkane. Haluuks joku ostaa se osuma huppariis? Joo, mä uudessa vuodessa. Vaat mä rakastan kaikkea tässä maailmassa. Rauha ja rakkaus on jotain, mistä mä pidän kiinni. Mä elän Kotkas moisesta paikasta. Mä nyt on valkoiset, mustaa, punaiset ja ruskee. Kaikki tajumiset kyyneli kulkee. Mä kuka sattu sedät ollut ärsyttäviin. Mun oikeessa kaiken rakastelun suhteen.
olla Jimi Hendrix, ja ei kato mihinkään. Mä tahdon olla joku veto hepe. Hepe. Chippy. Whippi. Liitti, ei Teemu Selänne. Kapitalismi tekee suusta orjapaksille. Sillä luodaan yhteiskuntaa meidän lapsille. Ja seuraaville seuraajille pojat on kaivo. Auringonlasku horisontissa pidättelee mun raivoon. 300 tuo ilman duunia ahdingossa. Kaikki muka kunnossa, aivo pestää vahingossa. Tää systeemi frontaa, pistää vasemmiston kontaa. Sekka hiljaa paasipainolle sekin uppos. Elä miten ajattelet on se elämäsi ante. Enkä kävi linnas, oli mielipide vanke. Ilman koulutusta ja kuulemma elämälle preissi. Pitäis ylös nostaa houseista bla bla. Liian moni mun jorva pyörää kapattu. Mä puhdas ateisti, mä spreikkaannut raamattu. Turha boustaa, meikä pitää oppia joustaa. Kun Babylon on päässä, päästä vielä nostaa. Nyt on tasa-arvo. Pukottaa tänään rakkaut ja rauha meillä on tasa-arvo. Kaikki miehet antaa naisille tänään arvo, meillä on tasa-arvo. Iusadonet tipotet arvo vähän tarvo, meillä on tasa-arvo. Ei oo yrittää yritykseen, vaan ostaa sun sielu. Älä pistä mitään propaganda, sä pienen nielu. Sä pistät numalla jouseen, rupe pressureva nousee. Mä aamukritiikki, älä usko siihen. Niin hip-hop fundamentalistit, jepa sukupuuto. Ipsi punainen tiili, kylille jää hyvä suko. Tänään räppi ja politiikka vaan samanlainen sopa. On vaikea tienaa elatonsa puhuu lisäks tuottaa. Nyt pelkää rakkautta, ei oo pivi hoppareille lainkaan. Mä koodistan vielä suurempaa, yritän saada jotain aikaa. Kun nuoret sankarit näkee niitä Hollywoodun niin nättei. Ja tänä päivän leinelässä ne kantaa niitä kätteen. Nyt on ainoa pelastus, vaan rakentaa uusi demokratia. Ryöstää ahnevalta, tykee pois byrokratia. Se on päivänselvää, ei oo edelleen enemmän. Kun katun slangin kohtas jättää jäljen niinku stigma. Meillä on tasa-arvo. Se menee Kotkasta läpi koko maan. Meillä on tasa-arvo. Ja kaikki jäävät niin meille tänään arvo. Meillä on tasa-arvo. Asukkaadit tiputtaa Kotkan rakkautta rauha. Meillä on tasa-arvo. Ei oo punainen tiili käydä sinne vapauteesi juokse. Päälle maan ja taivan raha menee rahan luokse. No alles kapitalismi kalenen unessani ente. Elät edessä puolesta vedä vielä kerran henke. Ei oo punainen tiili käydä. Huomenna kaikki muuttuu. Raha enää vaan muistu. Rakkaus enää vaan puuttuu. No alles kapitalismi kalenen unessani ente. Elät edessä puolesta vedä vielä kerran henke. Get it now. Ja leijona tuumasta toihan ydinvoimaa. No 5 kertaa kuka petkujasi hoivaa. Mikroauto uunissa gojaan loimaa. Kun tutti pullo soittaa ojaa pojaa. Vaan valkoinen on seinä.
musta on roinaan. Viidääkö rumoilla se sana voima soimaan? Peremäkö soosa versosolla voimaa? Typerimies on oikein voimaa. Kansalaiset kulutaan jakseemme mitä. Keitä välitti mut etnisiä meitä. Etsimässä aurinkoa ja kasvattamassa juuri. Leijon hämä metsästä ja tai saada suuri. Vasemmaa puolet itsemme yllätämme. Puhutakaan lasten ja oli paras ystävämme. Vettoilemme käymme, lähte kaivaa huopi. Siis mä purren sitä kättä joka vuoroa kädellä. Ei oo pelotava, sulisi eesi. Sanon mun himas enkä usko paratiisi. Vapakassa maailman mestareita 95. En tiedä mättä, mutta leijona viisi. Piru viekö ei suolu seikelillä siipiisi. Ja aivan huoneita sillä tielle hiipi. Kyykikin taa kova pilku ja kespiini. Perussupo suomalainen rituaali. Ja katot maku emo ensi luku taas. Mä se tijitaan vaan formo sunnuntaisi. Montako saa Vantaalle patsaa. Sopita sopu veles, hakko peli maksaa. Ei koi jäälustele Harri Kimo Harri. Kaikki sankareet mut kiertää veroja se tarri. Jätä jämät hei joo, jätä edes hienet. Rakastaa tää kun aikuiset suomalaiset miehet. Pistolle kilpaava tuli museroissa. Ei vie sykään mukaan lottonumeroissa. Mä saan ollut vähän päätänsä poissa. Mut Kairos kasarilla jopa juttu. Näytä kyynteestä, nosta taas sun massille. Luovutin jo toivon 10 vuoden passille. Järjestön kulutusnuoras, tinkkien pentu. Puolustusyri, hoitaa ruusuun ja rentu. Ketä oikein ja vasen, pistoli ei oo aseen. Se on yleinen tapa, tässä painota kauppa pääsee. Pitää huolen sun pulssi, sormivaltimo. Painevaltio, miksi aina valtio? Nokia risteilylle, mä ostan tanssin paikka. Itse asiassa hyttiauton kannatalle laita. Siellä duunarit, mustalaiset. Kaikki muutkin täydelliset suomalaiset. Oman onnen seppiin, ne vaan ryömimässä kolosta. Kyykki historiaa sitten yhdessä olosta. Ei olla itsenäisiä, sit valkoista ja musta. Perustustoet, ei harvatakaan vistusta. Leijona metsittäjä, ei tunne tuskaa nyt. Ammu kuningas, please, kastele se puskani. La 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 la. Leijona metsittäjä vielä kerran, koska nähe. Vieläkin jaksaa yhä! Yeah! Nyt ollaan niin pitkällä, että se on tanssia vähän. Vai idola on, ja minun isänäni käymä häntä seuraa. Vai idola on, joskus katse saattaa olla muuta teuraa. Ja kun ruokaa minä saan, niin se on syötävä.
Taas on muuten epäkoraan ja on luotava kaiken kyllä tarpeet mulle lyödä, mulle löytää. Mut sisään jos vie. Ei tarjoa mulle tuoli eikä pöytää. Mulle kuralta sun yrkitään apuristoon. Loput arvon vaikka muuten sua taas kuristoon. Oma viino. Moi neljä, mä mitään tää. Kuin isäkäni katselemaan, yeah. Toisen naisen luo, taas vappa käy. Niin paljon kertoa mä voisin, jos vain puhellaan ja voisin nähdä. Moi neljä, mä mitään tää. Kuin isäkäni katselemaan, yeah. Toisen naisen luo, taas vappa käy. Niin paljon kertoa mä voisin, jos vain puhellaan ja voisin vain viikoon. Mä oon, mä viime isätäni käymään aina seuraa. Vain viikoon. Mä oon, ja joskus katse saattaa olla mulla neuroa. Joku ruoka minä soitin, se on syötävä. Taas on muuten koroleipää hieman lyötävä. Oma viino. Vain viikoon. Mä oon. Vain viikoon. Mä oon. Ei shalalalalala. Viidakko! Viidakko!